Toivon, että seuraavan sadan vuoden aikana suomalainen koululaitos entisestään vahvistuu ja kukoistaa. Ja että se kukoistaminen perustuu siihen, että osataan rakentaa sen hyvän varaan, joka on jo olemassa. Osataan katsoa ympärille ja miettiä, miten maailma muuttuu ja mitä tulevaisuudessa tarvitaan, ja tehdä ratkaisut siltä pohjalta ja että osataan tehdä asiat yhdessä. Toisia kuunnella.